Moi! Moikka! Kiva nähdä. Kiitos samoin. Sä oot mukana Itäisen rantakadun kehittämishankkeessa, joka on osa näitä Turun kaupungin strategisia hankkeita ja tehdään paljon yhteistyötä kaupungin sisäisesti ja eri sidosryhmien kanssa. Niin miten sä kuvailisit sun omaa roolia vastaavana rakennuttajana näissä hankkeissa? Se voisi tiivistää oikeastaan siihen, että olen toteutusvaiheen projektipäällikkö. Eli se on rakennuttajan tehtävä, että vastaa siitä toteutusvaiheen etenemisestä. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Sitä antaa jotain esimerkkejä. Sitä, että kun hanke kilpailutetaan, niin olen siinä tekemässä sitä. Ja sitten kun saadaan sopimukset allekirjoitettua, kaikki hankinnat tehtyä, niin sitten valvotaan sitä toteutushankkeen etenemistä. Okei. Tämä Itäisen rantakadun hanke on ollut jonkin aikaa jo käynnissä, niin miten se on sujunut ja millaista palautetta siitä on tullut esimerkiksi alueen yrityksiltä ja miten tähän palautteeseen on reagoitu? Tällä hetkellä siinä menee hyvin, eli ollaan aikataulussa ja budjetissa. Nyt ollaan Kaskenkadun ja Teatterisillan välisellä osuudella melkein valmiita ja siirrytään siitä sitten kohti Hämeenkatua rakentamaan siihen pintoja. Onko siitä hankkeesta tullut millaista palautetta alueen yrityksiltä tai yrittäjiltä? Sieltä on tullut palautetta, että on hienoa, että kaupunkiympäristöä parannetaan ja näitä kulkuyhteyksiä erityisesti pyöräilijöille parannetaan. Mutta sitten on tullut myös palautetta siitä viime vuoden liikennekatkosta, mikä osui heinäkuuhun, että se ei ole niille yrittäjille, alueen yrittäjille paras mahdollinen ajankohta. No miten näitä paikallisia yrityksiä voidaan sitten huomioida esimerkiksi näiden poikkeavien liikennejärjestelyjen aikana? Yksi tärkein asia on tiedottaminen, eli ne yritykset, mitkä siellä alueella toimii, saa sen tiedon siitä hankkeesta tarpeeksi ajoissa ja pystyy reagoimaan niihin muutoksiin. Sitten toinen asia on se, että ne on saavutettavia ne toimipaikat, missä sitten nämä yritykset toimii, eli kivijalkaliikkeet tai jokilaivat tai muut vastaavat paikat, missä he sitten toimii, niin sinne pääsee eri kulkumuodoilla kulkemaan ja se on sujuvaa se liikenne. Miten teillä on pidetty tästä saavutettavuudesta huolta? Eli meillä pääsee sinne kävellen, pyörällä tai sitten autolla pääsee suht lähelle kulkemaan. Joo, eli se varmistetaan sitten aina, vaikka olisi poikkeuksia, niin pääsee sitten suhteellisen lähelle kulkemaan. Kuulostaa hyvältä. Miten näitä yrityksiä voidaan huomioida esimerkiksi poikkeavien liikennejärjestelyjen aikana? Oikein vaikeissa paikoissa voidaan tehdä työtä sitten yötyönä tai iltatyönä. Eli silloin ei haitata sitä päivällä tapahtuvaa toimintaa. Millaista yhteistyötä tai vuoropuhelua sä toivoisit alueen yritysten kanssa silloin, kun näitä hankkeita toteutetaan ja valmistellaan? Me toivotaan, että me saadaan tietää niistä tarpeista, mitä niillä yrittäjillä siinä alueella on. Eli nämä kulkuyhteystarpeet, mahdollinen huoltoliikenne tai muut tällaiset asiat, mitä ei välttämättä pystytä etukäteen ottaa huomioon. Et niistä kerrottaisiin ja käydään vuoropuhelua niistä asioista ja yritetään keksiä niihin haasteisiin parhaat ratkaisut. Et kaikki pystyy siinä alueella toimimaan mahdollisimman hyvin. Kuulostaa hyvältä. Miten sä kehittäisit tätä vuoropuhelua ja yhteistyötä yritysten kanssa? Yksi asia, mitä on pitänyt mietintämyssyssä, on sellainen, että kun meillä menee esimerkiksi suunnitelmat, kaavat tai katusuunnitelmat tai vastaavat menee nähtäville, me voitaisiin näitä hankkeita, ainakin isompia hankkeita, tehdä niin, että näistä rakennushankkeista tehtäisiin tällaisia kerro-kantasi kyselyitä tai jotain muita vastaavia, missä sitten alueen toimijat vois kertoa niistä omista tarpeistaan. Ja sitten siitä kautta löytää just niitä ratkaisuja. Juuri näin, eli yritetään sitten valmistella se urakka niin, että saadaan kaikki ne tarpeet toteutettua. Mitä hyötyjä nämä hankealueiden yritykset saa sitten näiden hankkeiden valmistuttua? Eli meillä on tarkoituksena tehdä siitä viihtyisämpää, turvallisempaa ja paremmin saavutettavaa ympäristöä. Et sinne pääsee esimerkiksi kulkemaan paremmin pyörällä tai joukkoliikenteellä tai muilla kulkuvälineillä myös esteettömästi. Et mun mielestä tämä kauppatori on aika hyvä esimerkki siitä, että siinä rakennusvaiheessa kesti oman aikansa, oli vaikeat kulkuyhteydet, mutta nyt meillä on tosi hieno tori täällä ja todella viihtyisää täällä viettää aikaa. Juurikin näin. Millaisena sä näet tämän Turun kaupunkiympäristön kehittämisen tulevaisuuden? Meillä on nyt historiallisen paljon investointeja tällä hetkellä. Tehdään todella paljon uusia hankkeita näihin kulkumuotojakauman parantamiseen, eli suositaan näitä hiilineutraalisuutta parantavia toimenpiteitä ja kulkuvälineitä, eli esimerkiksi pyöräilyä tai joukkoliikennettä, mutta myös kävelyä, joka liittyy sitten tähän kaupungin ilmastostrategiaan.
Mun mielestä täällä Turussa onkin kyllä jo nytkin hyvät pyörätiet, mutta kiva kuulla, että paranee vielä entisestään. Tulevina vuosina näin tulee tapahtumaan. Hei, kiitos sulle oikein paljon mukavasta keskustelusta ja hyvää kesän jatkoa. Kiitos samoin.